Moikka! Tänään olisi tarkoitus hiukan puhua seksuaalienergiasta, seksuaalisuuden hyväksymisestä ja sen tukahduttamisesta. Ja hauskaa, että mä puhun tästä, koska itsellähän on monta vuotta selibaattia takana. Ja se ei tarkoita, että mä en kokisi seksuaalisuutta tai olevani seksuaalinen, vaan itse on puhtaasti ollut päätös liittyen mun henkiseen polkuun sekä myöskin mä tiedän, miten hyvin silloin meidän aurat yhdistyy ja miten meidän energiakeskukset on voimakkaassa yhteydessä. Ja mulla on tosi tärkeää, että kenet mä haluan sinne mun energioihin enää päästään. Eikä lähdetä myöskään sen suuremmin puimaan seksuaalisen suuntautumisen hyväksymistä. Itse välttelen aina kategoriointia, niin tässäkin mä koen kyllä enemmän, että ihminen rakastuu aina ihmiseen eikä sukupuoleen. Esimerkkinä tähän vaikka juuri tuo seksuaalinen kanssakäyminen, jolloin te päästät toisen ihmisen täysin teidän auraanne. Se on egolle hyvin haavoittavaa. Ego ei pidä siitä tilanteesta, varsinkaan siis jos se on tietoista. Koska silloin ego haavoittuu, ego loukkaantuu, ego haluaisi pitää teidät itsellään, ego haluaisi kontrolloida teitä. Ja kun me aletaan tukahduttaa sitä seksuaalienergiaa, niin se tarkoittaa, että se on egon tapa suojella itseään. On toki ihmisiä, jotka valitsee selibaatin ja pidättäytymisen tien, mutta heillä onkin toinen päämäärä. Ja se päämäärä on jumaluus ja se, että ei tarvita enää muita, vaan ollaan itse yhteydessä korkeimpaa. Mutta ihmisillä, ketkä ei tietoisesti ole valinnut tätä polkua, niin silloin tämä tukahdutettu seksuaalienergia on ehkä haitallista, että sitä lähtee tukahduttamaan. Luovuus ja seksuaalienergia on voimakkaassa yhteydessä toisiinsa. Nämä sijaitsee samassa energiakeskuksessa ja tasapainottamalla toista myös toinen voi kukostaa. Eli te voitte käyttää myös teidän luovuutta ja samalla te kanavoitte myöskin teidän seksuaalienergiaanne. On myös tärkeää, että rakastellessa te olette läsnä siinä tilanteessa, mutta myös siirrytte tarkkailijan rooliin. Jos te olette liian mielellä mukana, te olette kontrolloimaan tilannetta ja silloin te ette vapauta teidän luontaista seksuaalienergiaa, joka on voimakkain elämän energia, joka virtaa. Ja koska mielihän ei lakkaa koskaan täysin, niin muistutus siitä, että ajatukset, joita teillä sillä hetkellä teidän mielessä pyörii, niiden vahvassa manifestaatioportissa. Eli jos nainen esimerkiksi, koska me naiset ollaan toisia vuoristoratoja ja ajatellaan omasta kehosta ja itsestä kaiken näköistä, varmasti miehilläkin sama juttu, mutta jos nainen esimerkiksi kokee sillä hetkellä riittämättömyyttä ja ajattelee omasta kehostaan negatiivisia asioita, niin sillä hetkellä te alleviivaatte niitä itsellenne ja te luotte sitä. Eli jos et saa ajatuksia lakkaa, niin pyri ajattelemaan hyviä juttuja. Eli todellakin harrastakaa seksiä, mutta harrastakaa tietoista seksiä. Harrastakaa sitä ihmisten kanssa, jonka te haluatte siihen auraanne. Kenen te haluatte sekoittaa teidän omat energiat. Kuvitellaan tilanne, että te harrastatte seksiä ihmisen kanssa, ketä ei ole teistä kiinnostunut, eikä ole täysillä mukana siinä tilanteessa. Ja tilanteessa ei ole mitään tietoista. Mitä teillä tapahtuu? Teillä tapahtuu paljon. Kaikki energia virtaa juurisakran kautta. Tulee sakraalisakraa ja siitä ylemmässä. Tarkoitus on nousta sydämeen. Mutta kun siinä ei tapahdu mitään tietoista, niin se jää ehkä sen sakraalisakraan ja tuo lukkoja. Ihmiset alkaa kokea sitä riittämättömyyttä ja erilaisia häpeän tunteita. Ja sitten me aletaan tukahduttaa sitä meidän seksuaalisuutta. Siksi on hyvin tärkeää, että kun te otatte jonkun siihen kenttään, olitte sitten miehiä tai naisia, niin ottakaa ihmisiä, kenet te oikeasti siihen haluatte.